Wingardium Levi Osa. Osa. Expetno Petno. Expetro Pat Ronam. Ronam. Avada kedoo. Ei. Moi ja tervetuloa uuden videon pariin kaikille teille jästeille, velhoille, noidille ja maahisille. Ketä muita nyt siellä onkaan? Tänään me tehdään jotain mystistä ja upeeta, nimittäin Harry Potter -taikajuomia. Ja arvatkaa mitä? Mä en oo täällä tänään yksin! Tule jo, Helmi! Tervetuloa, Helmi! Kiitos! Ja ihanaa, Helmi, kun sä tuut tänne tekemään mun kanssa näitä taikajuomia. Ja eikö niin, etköhän sä olekin aika iso Potter-fani? Ja varmaan asustakin näkee, että joo. Kyllä, ja mähän siis olen myös todella kova Potter-fani, joten mikä olisi parempi kompo? Ja meillähän on täällä jo ainekset sekä reseptit valmiina, joten mitä me tässä odotetaan? Eiköhän mennä ensimmäisen juoman pariin? Joo. No niin, meillä on nyt täällä ensimmäisen juoman ainekset, ja kyseessähän on moniliemijuoma. Mihin tätä oikein, Helmi, käytettiin? No, jos mä nyt haluaisin, jos mä olisin nyt vaikka Hermione, ja mä haluaisin muuttua Tonksiksi, mä otan Tonksilta yhden hiuksen. Hyi, joo. Ja sitten mä pistän sen sinne liemeen, ja sitten mä niinku juon sen. Sitten mun pitäisi niinku muuttua Tonksiksi. Okei, toi on vähän ällöttävää, joten kokeillaan jättää se hius pois, josko näistä ainesosista kehkeytyisi ihan sopivahko moniliemijuoma. Eiköhän vaan auta. Ja tää on siis lehtikaalia. Mikä kyllä aika paljon. Se näyttää vähän sieltä basilikalta. Pistän inkivääriä ja mä en tiedä siis ihan hirveästi kuinka paljon tätä pitää pistää. Mä pistän muutaman palasen vaan. Koska mun tietääkseni tämä on aika tujua tavaraa. Noin. Okei, mä pistän vielä yhden. Tää on kiiviä. Kiiviä tosi hyvä. Ananasmehua, joka haisee aivan perunalle. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista, mutta semmoinen niinku perunavesi. Ja kuulostaa tosi hyvältä. Kaikki vaan, nyt tulee hyvä liemi. Ja se on, mitä se on? Omena. Lisäisimme sitten vielä vähän tätä limeä. Pirisevää makua tähän myös. Sitten tuot silleen. Eiköhän sitten vaan pistetä kansi kiinni. Okei. Pistäisi oikeasti kiinni. Joo, hyvä idea. Se räjähtää. Aika tämmönen kiivinen tuoksu. Mun mielestä ihan hyvä. Mä toivon, että siellä maistuu oikeasti se kiivi. Me jätettiin ne yököttävät hiukset tuon kiitostalta pois. Joten tää on vähän tämmönen niin kuin vähän helpompi versio, että moniliemijuoma, joka ei toimi. Niin kun siinähän meni joku 2 kuukautta aikaa, niin ei me nyt täällä ehitä olla 2 kuukautta. Niinpä siinä on aika paljon odotettavaa, että se siellä muhis 2 kuukautta. Joten vedetään tämmöllä helpoimmalla linjalla. Laitaan tää nyt vielä jääkaappiin vähän rauhoittumaan. Ja siellä välin me voidaan tehdä muut juomat. Ja sitten testaa kaikkia yhtä aikaa. Me ruvetaan tekemään lemmen juomaa. Ja katsokaa näitä ainesosia. Katsokaa näitä! Mä en valta ottaa. Tästä tulee ihan mahtavaa. Mistä vaikka nyt 3? On eri ajatskilla mun lemppari. Ja eiks tän lemmen juoman pitäisi tuoksua omalta ihastukselta? Miltäs tää tuoksuu sun mielestä? Katsotaan sitten, kun se on valmis. Totta, niinpä. Mä toivoisin, että tässä olisi jotain semmoista jonkun rohkelikon tai puuskupuhin tai ehkä jonkun vaaleahiuksisen luihuisen tuoksua, mutta ikinä ei voi tietää. Ja soodavesi. Oho! Puristetaan tätä tänne. Ja salainen ainesosa, jonka meidän mahtava Helmi saa laittaa, löytyy täältä. Nimittäin lemmenlientä, joka tekee tästä lemmen juomasta sitä lemmikästä. Niin sä saat nyt kunnian kaataa sitä. Okei, nyt se mun mielestä näyttää hyvältä. Se on vähän niin kuin kastikes.
Eiköhän se ole siinä. Sitten aloitetaan taas tämä moottoripyörävaihe. Kohta lähtee tehostaan. Ja laitetaan tämäkin yksilö jäähtymään. No niin, nyt on viimeisen, mutta ei todellakaan vähäisimmän vuoro. Nimittäin nestemäistä onnea, eli Felix Felicis. Mihin sitä tarvitaan? Tätä periaatteessa voisi käyttää, jos mulla olisi vaikka joku peli, mutta se olisi tavallaan huijausta. Mutta me tarvitaan tätä sen takia, koska mä otan mä sitä monijuomalenta. Mä vähän pelkään, että miltä se maistuu. Totta, siihen tarvii todellakin onnea. Mä voin aloittaa täällä, eli tää on sitä limonadia. Just niin. Ja toi on omenamehua. Mä en tiedä kuinka paljon. Mua pelottaa, että lasi tai siis muki kaatuu. Katsotaan kuinka paljon sit tätä niinku mahtuu vielä lisää. No niin, wow. Ja sitten meillä on kultaa, nestemäistä kultaa. Joka on aivan upean näköistä näin kestä. Tämä on tosi tärkeä ainesosa. Kyllä, koska ilman tätä ei tää osoneilla. Wow. Niin muuten, mihin tupaan sä oikein kuulut? No luultavasti puskupuhin ja sen takia mä oon pukeutunutkin tähän sen tuvan asuun. Joo, me on sama tupa. No niin, nää on nyt valmiita ja eikä tässä muuta kuin testataan. Onnelle! Oi, onpa makeeta. Mulla on tosi makeeta. Tuntuuko susta onnekkaalta? Sekin paljon onnekkaammalta. Joo. Tulee semmonen, että ihan kun mä voisin vaikka yhtäkkiä ryhtyä presidentiksi. Ja että musta tulisi presidentti. Mitä sä oot? Nyt kun me ollaan onnekkaita, niin pitäisikö maistella niitä muitakin? Joo. Kyllä odotukset hirveän korkealla, mutta maistetaan. Kyllä, kai tätä on pakko testata. Tää näyttää kyllä aivan järkyttävältä. Outoa. Ihan kuin tiedätkö ruohoa ja sit sekoitettu ne johon. Niin joku ruohonleikkurin, tiedätkö se silppu, niin, mikä tulee sieltä. Yi. Ja toi ääni vielä on jotakin kruunaaton. Tämmöseltä varmaan se monijuoma liemi oikeesti maistuu. Mulle tuli, mikä se on? Inkivääri. No niin, eli nyt on tää meidän kuuluisa lemmen juoma. Tää tuoksuu jollekin luihuiselle ja luihuisten makukellareille. 3, 2, 1. Aika hyvää. Tunneeksi mitään semmoista niinku ihastumista? Mutta me juotiin tää. Ite. Eihän tää tarkoita sitä, että me ihastaa nyt itse. Toivottavasti ei, mutta hei semmoista niinku, että ainakin oppii niinku arvostaan itteensä. Et suosittelen kyllä. Kiitos Helmi ihan super paljon, että olit mukana meidän videolla. Ja mun mielestä näistä osasta tuli ihan hyviä. Mutta toivotaan vaan, ettei näitten nää kaikki taikavoimat rupee tehoon samaan aikaan. Tai vältis tehoon ollenkaan monijuomalle. Ettei me muuta vaikka esimerkiksi toisiksemme. Se olisi vähän huonompi homma. Ei voi haittaa, jos mä pääsin kalaksi juontamaan. Ja kiitti, kun sä katsoit tän videon. Ja me nähdään taas ensi videossa. Moi moi! Poistui jo!